sieltä kekin. Joo. Okei. Nyt se kuristaa sitä vähän aikaa. Mikko Pajusen nykyinen kartanlukija, kokenut Kai Lindström, näkee kuljettajassaan vahvan potentiaalin. Tästä katsoakin hidastettuna, niin se näyttää, kun se iskee. Uskalluksen, rohkeuden, luottamisen siihen omaan tekemiseen, se mikä tulee siitä muottien kautta. Ja nämä on nämä hyvät mun mielestä tuota löytyy. Toki tietysti sitä aikaa ja autossa olo aikaa vielä tarvitaan lisää ja sitä kautta niin uskon, että se on... Se tulee muuten kohta pulkkiin. Kai Lindström istui 2 vuotta kiinni Räikkösen vierellä rallin MM-sarjassa. Rallimaailmaa pidetään yleisesti rennompana kuin kliinistä ja paikoin yli. Ei tuu. Se tuli kyllä. Toi on nähty. Tulee sieltä tulla. Se pudotti sen. Mitä? Pudotti sen hiiren. Pudotti vai? Joo. Jos oli väärin päin, sit se korjaa asentoon. Joo, nyt se alkoi syömään sitä. Joskus se tekee niinkin. Se vaihtaa asentoon, jos se huomaa, että se oli ihan poikittain, että se etsii päätä siitä. Kyllä se aina välin nielee se, jos se ihan ihme on se jossakin. Joo, kyllä se, mutta toi rotta on niin paljon jälkeentä kuin hiiri. Hiirihän on toi rotta. Joo, se on niin jäykkäluinen, että... Kyllä se tuon lasin voi pitää pois, jos se saa parempaa kuvaa. Ei se lasi tähän nyt paljon vaikuta. Olen antanut hyvin tarkat ohjeet Arille. Langat on ollut mulla aina tämän meidän yhteiselon 12 vuoden aina aika vahvasti käsissä. Ja jotkut saattaa kokea sitä, että Ari on tossun alla. Siksi mä nyt sen sun suksilla ja sä tuut tohon katteleen. Joo. Ari varmaan samaa mieltä. Kukin ambulans puhuu hiljaa, jos pääs kolmaksi. Super Mario ja tytöt alkaa ensi keskiviikkona ilta 9 Tilillä. Suomi on ehkä pohjimmiltaan tällainen niin vakuumikansa, että jos mennään kauppaan ja halutaan ostaa jauhelihaa ja sitä on niin ainoastaan kilon pakkauksissa siinä vakuumissa ja sitä saisi siitä tiskiltä pienempinä annoksina ja parempaa, mutta siellä joutuu puhumaan sen. Hyvät ja huonot uutiset keskiviikkona kello 22. Voice of Finland. Suorat lähetykset perjantaisin 8:00 Nelosella. If you ever had a secret you couldn't tell anyone, you would give up your life for someone like us, vampire. Twilight Sagan 2 ensimmäistä osaa. Tulossa viikonlopun leffaputkessa Nelosella. Me sovittiin tällä lailla, että aina kun hakija laittaa tästä edestä taakse, niin sä näet hänet ilman housuja. Sitähän mä oon muun muassa Maltalla. Tuomaa sen päähän nyt, kun te nielee sitä aika hyvin. Ei saa zoomattua tuon vissiin enemmän. Eikö? Pitää ensi kerralla kuvaa toisen linssillä. Ai jaa. Mitä tuli tehtyä? Lauantaisin 8:00 Nelosella. Kato miten on leukalolta irti. On.
Hyvin se nostaa tuossa näytössä. Joo. Hyvä ravintola tunnistaa 3 asiasta. Hyvä ja selkeä, henkilökunta on motivoitunutta ja ammatillinen osaaminen on tätä päivää. Jos sinulla on ravintola, joka ei täytä näitä kriteereitä, kutsu minun apuun. Jyrki Sukula laittaa kuppilat kuntoon Ei Suomeenkin tulee tollanen ohjelma. osoitteessa nelonen.fi. Iskä, Mitä? ootko nähnyt ton mainoksen? Kuppilat kuntoon. Tarjoaa maailman kovimmat golfturnaukset. Suorana. Niin Jyrki Sukula alkaa pitää sellaista kuppilat kuntoon Se, ohjelmaa. juu, olen näin. Matti Ramsi. Niin. US Masters 5-8. huhtikuuta. Suorana. Nelonen Pro. Nelonen maailma tuo kotiisi koskettavia eläintarinoita. He's one of 2 male lions in the out there at the moment. And he's the dominant male, as you can probably see. Makuja maailmalta. Matkailua. Ja unohtumattomia luontoelämyksiä. Nelonen maailma. Ja tiedettä. Radio Aalto. Tulit istua tähän tähän. Varmasti tulee. Elikkä. Joko Rotta lähtee tai minä. Sinne meni. Sinne meni. Pieni hetki antaa se sitten tää toisen. Ai sanot vielä tois. No, kyllä nyt se puristaa sitä tuolta, liikuttaa sitä tuonne. Joo. No vahvat lihakset, se kulkee tuolla näin, se näkyy könttö. Se menee tuonne aika paljon alemmas. Sun pitäis siivoo noin paskat tuolta pois. No, mä oon ajatellut, että se yleensä se saattaa paskoa huomenna, kun se on syönyt, niin mä sitten siivoon kaikki kerran. No, täytyy antaa toinen. Alko Puukkinen. Puukkinen alko. Joo, mä annan saman. Onko? Merkitsee minulle almanakkaa, rukoskirjaa, rippikirjaa, jopa muistivihkoa. Kun näin rinnan, tiedän etten jätä katiskaa ulos kevätsäähän, sillä linnut voivat lentää sinne. Kun näin ahteri, muistan ettei kannata mennä Anna se tohon. Aha. Ettei se syö sitä tuolla mulla. taakse. Sieltä ei näe mitään. Kun näin reiden, Oiski ohi. Kato, minä se hermostuu. kun näin lämmin, Ei antanut yhtään vastaan. muistan, että tämä lehti on hyvä kärpäslätkä. Osmo hei. Mitä? On vähän vaikea seurata, kun ei oikein sillain monia, että miten nuo asiat niin liittyy toisiinsa. Eiks tää muka alkanut? Mitä sen takia minulla juuri tämä lehti on tässä, että Eiks tää muka alkanut? pakkapuutin kasassa. Joo. Älä nyt puutu asioihin, jotta sinä et pienellä järjelläsi voi ymmärtää millään tavalla. Anna tulla Elvistä kovaa nyt. Anna paukkua, please. Nyt se miettii miten pääsee syö sitä. Tää on 5-2. Joo, 3-3 on siinä paikalla ihan pari minuutin päästä. Loppu. 5-2 koittaa. Ajattelepa Jouko, jos siellä on äiti hirttänä itsensä ja pikkutyttö seisoo vessanpytyllä. Pienaan se nähdään. Jos siellä isä könyää peltipurkki päässä ja tehdään reijät siihen ja
Kuuntelepa, että tämä on ryöstö tai iso äiti istuu keinustuolissa ja niin päätä ei oo missään. Ajattelepa. Onko se Peppo lukenut taas puolella poliisi kertoo kirjaa? Ei, sehän sovittiin, että viikolla ei lueta. Viikonloppuna saa vilkasta, mutta Alipimia lukas semmiä myönneen. Sähkö minä nyt jäi jumiin näitten vehkeitten kanssa. Helvetti sun kanssa, Teppo taas. Minä oon kiinni täällä. Se on minulla nyt. Niin? Hyvä kun tulit, saatana. Mikäs se olikaan se meidän merkki? Ei se tää ollut. Pääsee ainakaan ollut. Mitähän merkkiä te mahdatte tarkoittaa? No se saatanan sormenmerkki, mikä se oli? Niin siis varmaan ristimerkki. Tuntuu tutulta. Toimii perkele. No niin. Jos ei ollut muuta, niin mulla on tässä vielä tälle illalle eräs sairas käynti, että pitäisi päästä lähtemään jo. Mitäs sä meinaat siellä höpötellä sitten? No, ajattelin vaan puhua siitä, kuinka sairaus voi olla korkeimman tapa puhutella ihmistä. Älä tommosta liirum-laarumia, kun näytät sille ja sanoo, että Purrasen muhkurata makkaraan. Tällaista et oo saanut edes Porimaan raveissa, perkele. Kyllä mulla on vähän muut aikeet mielessä. Älä sitä virhettä meet tekemään, että peset ehtoolisviinissä. Diakonissa kun ottaa sulta sen jälkeen, niin sehän menee hiprakkaan ja laulaa Junnu Vainion pornolauluja lopun päivää. Olen pari kertaa tehnyt se virheen ja voin kertoa, että tulee sanomista. No niin. Hyvä jatkoa, jos se oma riitä. No niin, noin. No sieltä sitten ja samalla hirveän hyvä. Tässä kaikki kemikaalit, mitä mä Voi sinun kanssas, etten paremmin sano. Miehen jättää kerrankin yksin, niin tässä sitä ollaan. Joitko sinä myskit? Joo. Joitko vaniliinit? Joo. Joitko sinä vanemeikkumit? Joo. Entäs toskat? Joo. Joitko omat mennenit? Joo. En. Joitko sinä isän tapakit? Joo. Voi hyvänen aika, etten paremmin sano. Tässä sitä taas ollaan. Pyhät pirkität ja muuta. Voi hyvänen aika. Sinulle ei tietenkään pieneen päähän sattunut sekään ajatus, että isällä on tänään Lionsien. Se on noin hyvin nyt. Älä puske Sonni. Joutuu siellä kuumassa puussa istumaan ja hiki rupeaa höyryämään ja haisee pahalle. Ja varmasti Lionsien presidentti perällä huomaa ja saa hirviä hekuli. Ala siinä sitten kertoa vitsiä, kun tunnelma on muutenkin pilalla. Isällä oli niin hyvä blondivitsi takataskussa, sitä ei tiennyt ketkään muut kuin Pirkan lukija. Mitä sinä nyt siinä pyörit vielä? Voi että minua sieppaa jo valmiiksi. Meinaatko sinä siihen jäähän makkaamaan keskelle pihaa kuin koiran oksennus? Nyt kun isä tulee kotiin tuolta se... Häiritseeköhän sitä, kun kaikki katsoo, kun se syö? Ei se. Se vaan tietää, että siinä on 2 lämpöhahmoa, ei se mitenkään muuten meitä niinku... No niin, luulisit nyt menisi juomaan. Kyllä tää on sellaista sinun kannasta aina pitäisi... Neukalutkin loksautti paikalle. Se voi huomata tuon kameran lämmön ehkä tuossa, kun se sitä niinku, vähän niinku siikailee. Sillä on hyvä tuo lämmön havainto. Se on parempi kuin näkö. Mä päätin, että mä välitän enää nykyään yhtään mitään. Helen tulee helveneen. Sauli jää. Loppuu Saulin pää. Tuuli puhaltaa sitä korvasta toisesta pihalle ja häntä ei enää ole. Se ei ole Sauli kovin fiksua tulla terapian kännissä. Ei, se ei ole ollenkaan fiksua, se on nerokasta. Pyöritään pulloa ja katsotaan kuka pussaa ketä vai käännetäänkö pyllyposta.
Vai onko muuttunut koko äyrypallon kylki posliiksi? Kato Sauli, terve. Mitä karkaudan jälleen näet? Mitä sä oot nyt noin? Samea kuin suon silmäkin vai? Niin. Mutta älä murehdi sitä, vaan kuuntele pieni hetki. Mulla on pikku juttu sulle tässä. Eräänä päivänä herra Koponen löysi taskustansa tammenterhoja täydellisen sylivinsä. Se heitti ne välittömästi helvettiin. Niistä terhoista kasvoi valtava viidakko. Koponen oli hyvin ihmeissään, mutta yhtään kuusta. Koponen sanoi, että kuusi on kuoleman merkki ja oli hyvin tyytyväinen. Samassa hänen suustaan putkahti pieni valkea nahkainen muna. Ja sen munan sisällä oli krokotiili. Koponen tuumasi, että minkä takia jälleen kerran liskoeläin, miksi välillä ei pieni pörheä tipu. Silloin mä sanoin sille, että herra Koponen, meillä on pitkä matka vielä tästä tipuja silittelemään. Hyvä, ettei tullut heisimato. Koponen ymmärsi yskän ja itki hetken ja vietettiin lopun päivän lapsuuden hautajaisia. Sori. Ei mitään. Katsotaanpa mitä on tullut hotkittua viime aikoina. Pytti pannua vai töpöstää? Ei helvetti. Onko se Sauli istunut rotankolon päällä viime aikoina? Mistä toi ilmestyy? No mistä minä tiedän? Sulle taisi käydä samalla lailla kuin Koposella eräänä päivänä Valkealan yössä. Nimittäin Koponen istahti rotankolon päälle. Vietti siinä sabattia. Rotta oli hyvin ihmeissään, kunnes se tajusi, että hän pystyy